YouTube. Kaikki varmaan tietää tämän pelin. No ihan kaikki, mutta silti jotkut tietävät. Five Nights at Freddy's. Teen siitä tämän kakkososa. Freddy's. It found it! Apua kaivataan. Ja tästä lähtee ykkösryö. Sanokaa, jos nämä sormet vähän haittaa tässä. Mutta ainakin saatte nähdä. Kattokaa, tällainen. Hyvä. Sitten. Tää on siis niinku Foxin paikka, tää ei ehkä näy niin parhaiten. Mä yritän saada tän niinku hyvin. Tuossa on rikkoutunut Foxia, että kunnolla näin. Odottakas hetki. Kattokaa. Siinä. Tuska. Kattokaa. Kattokaa. Mä oon tarkemmin. Siinä on kuitenkin rikkoutunut vani, jos mä näytän sen päin. Jos ei kunnolla näy. No näitäkö? No näitä paikkoja, joista mä en tykkää. Mutta kattokaa näitä nyt. Freddy's Fazbear. Ja mulla on Power Left. Pidän tää huivoa. Tää niinku vähän mua peltaa jo. Mua peltaa! Shit. Tää toimii täällä kynnälläkin näköjään. Mäkin voisin ottaa tyyppi, mutta pidän tässä kohtaa. Mä oon nyt hetki hiljaa. Oh, sorry. Onneksi nykyään on paljon paremmin. Näytä, että välität ja nosta lippu salkoon lapsen oikeuksien päivänä 20. marraskuuta. UNICEF. Lapsen oikeudet 25 vuotta. Saatte katsoa tää. Välisin käyttäminen on helpottanut tosi paljon pyykinpesua, koska sun ei tarvitse tarkistaa, onko siinä vielä tahroja ja pestä moneen kertaan. Laitan joka kerta kyllä Vanishia, koska sillä lähtee sit varmasti puhtaaksi. Tietää, että se on puhdasta. Luota Pinkkiin ja sano hyvästi tahroille. Ei kannata heittää suosikkivaatetta pois tahrojen takia. Pelasta se ilmaisella Vanish-näytteellä. Löydä meidät Facebookista Vanish Suomi ja tilaa näyte. Buckle up, Buckle up.
Aikin ja Elin haaveet toteutuvat. Oh my takarsit. Yötyönsä autoilla. Mähän puhunkin. Oh shit, mä pelästyin. Oh shit. Vaatii kekseliäisyyttä. Mä en niinku ikinä enää pelaa tätä videolla. Onko selvä kaikille katsojille? Tää video oli tässä, eli ensi video. Moi moi moi. Siinä vielä hieno kuva. Tänään 7. Freddy, why you are angry me? Seuraavassa jaksossa.